Tervetuloa Merhealiin. Mä olen Merheal Raudoittajat pöytäroolipelisarjan pelinjohtaja Ilmari Nera ja Merheal maailman luoja. Me käytetään meidän peleissä paljon erilaisia termejä. Riittääkö mun esiintymisen taito tällä videolla? Voinko mä puskea, vaikka mä joutuisin ottamaan epävarmuuden taakan? Ja entä jos mä heitän nopasta pelkirin? Käydään läpi, mitä nämä kaikki tarkoittaa. Merheal Raudoittajat on pöytäroolipelisarja, mikä tarkoittaa sitä, että mä pelinjohtajana suunnittelen seikkailun, johon pelaajien keksimät fantasiahahmot joutuu. Suunnitelmista huolimatta, siinä kohtaa kun istutaan pöytään, kukaan ei vielä tiedä, mihin seikkailu tulee johtamaan. Sillä tarinan kerronta muodostuu yhteisen improvisaation sekä pelaajan valintojen ja myös nopanheiton kautta. Raudoittajissa me käytetään roolipelisysteeminä Dragonbane nimistä ruotsalaisen Free Leaguein julkaisemaa roolipeliä. Mutta koska me halutaan, että se tarina vetoaa ja me halutaan vähentää pelitermien englanninkielisyyttä, niin me ollaan käännetty tämä englanninkielen systeemi suomeksi niin, että me saadaan katsojat immersioitumaan siihen tarinaan, mitä me yhdessä kerrotaan. Koska me ollaan käännetty pelimekaniikka suomeksi, meillä on paljon sellaisia termejä, mitä me viljellään sen pelin aikana. Riittääkö hahmon taito? Joutuuko hän ottamaan taakan? Ja entä, jos nopasta tulee pelkir? Pelaajahahmot rakentuu 6 erilaisesta ominaisuudesta. Vahvuus, kestävyys, ketteryys, älykkyys, tahdonvoima ja karisma. Näiden ominaisuuksien alla on erilaisia taitoja. Jokaisessa taidossa on oma pistemääränsä, mikä kertoo kuinka hyviä tai huonoja pelaajahahmot on kyseisessä taidossa. Ja kun pelaajat yrittää hahmossa ratkaista jonkun esteen, niin mä mietin pelinjohtajana, mitä taitoa heidän tarvitsee käyttää, jolloin mä saatan kysyä, riittääkö tämä kyseinen taito siinä, mitä pelaajahahmo yrittää tehdä. Jos vaikka Niall koittaa hiipiä vihollisen selustaan, mä kysyn, riittääkö hänen hiivintä tässä yrityksessä. Tällöin pelaaja tietää heittää 20 sivuista noppaa, eli D20. Jos hän heittää oman taitopisteensä alle tai saman, hän onnistuu. Mutta jos hän heittää yli, yritys epäonnistuu. Tällaisessa tilanteessa pelaajalla on yksi mahdollisuus heittää uudestaan, eli puskea tätä heittoa. Mutta puskiessaan heittoa hahmo ottaa tarinallisen taakan. Jos Niall astuu risuun kesken hiivinnän, mutta hän päättää puskea ja heittää uudelleen, hän joutuu ottamaan jonkun tilanteeseen sopivan tarinallisen taakan. Ajatellaan vaikka, että Niall on turhautunut itseensä, hän on raivostunut, mutta yrittää silti syöksyä vielä matalamman kasvillisuuden suojaan. Hän ottaa raivostuksen taakan. Ja taakka heikentää hahmon ominaisuutta hetkellisesti niin, että kaikki tähän ominaisuuteen liittyvät taidot joudutaan heittämään haitalla. Haitalla heittäminen tarkoittaa, että heitetään 2 noppaa, mutta valitaan näistä huonompi, mikä vahvasti heikentää todennäköisyyksiä onnistua. Toisinaan voi olla tilanteita, missä muiden raudoittajien harhautus antaa Niallille edun, ja silloin edulla heittämisessä heitetään jälleen 2 noppaa, mutta valitaan matalampi eli paremmin onnistunut luku. Dragonbane pelisysteemissä aito ykkönen nopasta on paras mahdollinen heitto, joka on tässä alkuperäisessä systeemissä nimetty Dragoniksi eli lohikäärmeeksi. Merhealin maailmassa, kun ei lohikäärmeitä ole, niin Raudoittajat pelissä aito ykkönen on nimetty Wyrmraksi maailman myyttisen onnea tuovan jättikäärmeen mukaan. Huonoin heitto, toisin kuin vaikka suositussa Dungeons and Dragonsissa, on meidän systeemissä aito 20. Ja tämä on Merhealissa nimetty Pelgirin, epäonnea tuovan pimeyden jumalan mukaan. Wyrmra on onnistuminen legendaarisella statuksella. Pelgir on katastrofaalinen epäonnistuminen, heitto
jota ei voi puskea, vaikka haluaisi. Näillä säännöillä ja suomennoksilla pelataan Merhealin raudoittajia joka toinen viikko. Väliviikoilla lisää tietoa pelin säännöistä sekä meidän fantasiamaailmasta. Tervetuloa Merhealiin.